Mikko Emmeri tässä esittelyssä 4783 lähtö. Mä tuon Raili taas tässä temppua sama kuin on. Onko minä tää paras? Ja kerrottakoon myöskin tuosta väliasemilta kyytiin nousseilemat kaikille tiedoksi. Tosiaan hieman normaalista poikkeavalla junakalustollahan me ollaan tänään matkassa. Ja siitä syystä nuo ennakkoon ostettujen matkalippujen paikkatiedot eivät tällä junamatkalla päde. Eli silloin varmasti on ihan jokaiselle normaali kalustoon verrattuna ihan oikein tuplaten melkeinpä. Eli sieltä, mistä vaan hyvä penkki löytyy, niin sinne sopii istahtaa. Thank you.
jakoin näitä asioita. Olisi nämä 4, 7, 8 valinlähtöä. Thank you.
kohtaa, me ollaan. Ja ihan hetkisen aikaa odotellaan taas vastaan tulevaa junaa. Eli matka jatkuu ihan hetken kuluttua.
Otitko te mun kameralla, onko? Ei. Menitkö te ottaa sen vielä sieltä, että voin mä tulla ottamaan kengän tähän? Alkaa olla kurkessa. Gracias.